Madisonille ja näin palataan. Ja maailmanmestarin pari lähtee järjettömän kovaa sprinterivauhtia ja se on vain yksi luikassa, kun ollaan jo vesiaralla. Nyt mennään kärkivauhtia. Tappajan katse silmissään lähtö Suomi. 5-7 alkassa ollaan tällä hetkellä noussa 50. Meillä Paulio. Evan Lauri kanssa ohi. Kyllä mennään Heinossa kuitenkin. Voi päästä. Ei passaria halua rykemään eikä nauskelemaan, vaan riviästi pitää vaan jättää ja kun kannattaa yhdessä. Yksi 17 on liian kova, mutta kakkoselta voi hyvä. That happens. Ja sitten sieltä Ilpo tulee ja voittaa. Uusi maailman ennätys. Täältä liettualaispari. Will Wellbeat 101.17. Tiukkaa tekee. Ei taida riittää. Voitto tulee ykkösparista.